Näin. Tähän mä tykkään itse heittää monesti niskalenkiä vapautumassa ja peissä ulkopäivässä, niin vähän käyttää sitä, koska niitä kaverit voi lukkia selkää, mutta tota, koska kässä on se. Tota, selätysmahdollisuus, niin tää on oikein hyvä. Tästä näin vaan, mä nappaan kaveria. Ojen tästä kiinni ja isken tänne. Hauiksi saa kaveria niskaa, että se kunnolla taittuu. Ja isken oman lantion tänne sisälle. Tästä mä heitän suoraan pystystä tai voidaan tänne polvenvaraan. Ja pyörätään tää tiukasti tähän päälle. Ja otan tähän vielä vähän tämmöstä rutistusta. Että kaverista tuntuu ikävältä tuolla kylkiluissa tai koittaa vähän ylempää niskastakin. Ja näin. Varsinkin jos voimasuhteet on mun puolella, niin siihen voi joku lopetuksen saada. Kaveri on vähän uudeltaan. Siellä on kerran kaveri tulee tavallaan sen luukeella. Varsinkin jos työntää mua kohti nää, yrittää hakea niin tohon. Ammo iskeä, että niskalle ei. Tiukka ote ja tästä näin rullaa tuon kaveri kylkimuiden päälle ja vedä vähän niskasta. Okei, okay, ihan yksikertainen peruspainiliike. Mä heitän kaveri yli. Eihän sitä nyt, jos ollaan samankokoisia vaatuisia, niin välttämättä kaveri tähän taputa. Tai varsinkin se vaatii jonkun verran hakemista. Kun mä oon G-pökymillä, niin jotain pilliniskoja tähän vääntäviin taputtanut. Mutta otetaan nyt vähän hienompi lopetus. Jos kaveri kurottaa tällä takakärjellä tonne mun tota, selän puolelle, näin, niin otetaan tuon selän ympäri. Tonne noin, niin kuin monesti tekee. Joko se yrittää tästä halata tai sitten yrittää lähteä tonne selän puolelle hakemaan. Kiipeämään sieltä selkään. Näin tänne. Vähän monesti B, että tekis. Niin tota, mä käännän suoraan sitä kättä vastaan. Tähän näin. Pohtomaan ja pitkä kipuri. Eli kaveri lähtee kuitenkin sinne kurotat vaan sillä niin tonne pitkälle näin. Pum. Nyt tosta ihan paikallani käännyn. Tuo lonkka maas täällä. Mä laitan toisen lonkkaan maahan. Ja tää. Mä nyt käytän tämmöset pitkän kipurin perukassaan. Silloin lähtee epäonnistumaan kaverin kyljellä. Mä nostan kaverin kyynärpäätä ylös ja rannetta tarpeeksi maasta. Ja selkäkään ei ole ihan maassa, koska jos kaverin selkä on maassa, niin mun pitää saa tungittua tätä rannetta alas. Näin ja noin. Voi tähän myös tän klassisen maan. Mut tärkeää pyörähdätte kyljeltä kyljellä. Näin. Päämme heti kimura kiinni. Okei. Okay. Kuka katsoo? Katso saa kurvaa matseja, niin tekee mun kertaa tai vasta. Eli kaveri on takavyössä. Mä lappaan kaveria ristikkäästä ranteesta kiinni. Muista joutuu vähän kääntymään, mä saan sen kyynärpää itselleni, niin että mä otan vaan kimuraa tuosta ranteen kohdalta näin vaan. Käännän mieltä on hakemassa, että tää kyynärpää antaa mun puolella näin. Rykäsen otteen auki ja tässä voi esimerkiksi sakurama vastaan reilisoin sitä, että sehän toista kotipaakin käden pyörätettiin mattoon. Tuosta voi heittää kautta murtaa, tai sitten voi tästä vähän avustaa alasvientiä, niin tuomalla jalan tuohon kaverin nivusiin ja tästä takaperin kuka keittää. Väännetään kättä ja potkaistaan kaverin yli. Ja tästä voi esimerkiksi mennä pääsaksiin. Tästä voi jonkun kurisusta tai vähintäänkin epämukavuutta kaverille ja sitten lähtee tänne. Kiuraa. Okei, eli kaveri on tässä. Käännin, otan kimuran. Käsi irti. Tuosta. Ei, tuosta. Pää saa se. Tähän voi yrittää kaveria lopettaa. Jos ei tuu, ei mitään. Käännetään pää peruskimuraan. Okei. Okay. Oletko vielä kerran? Joo. Eli. Kyynärpää itselleen. Irrotus. Käännys ja tästä. Pääsakset, jos ei ole siitä lopetusta. Okei, kokeillaan tätä. Monikertainen suomenmestarien olympiavoittaja ja maailmanmestari, jossa 1912 voitti olympialaiset Tukholmassa. 1911 maailmanmestarissa kisat kreikkalaisessa maailmassa paikassa. Tai ranskalaisessa suomalaisessa, niin se on joskus sanottu Helsingissä. Niin näytetään hänen käsivaksiotteensa, mutta on käytössä jotain kimura. Kimuran näin. Jos näin mä nyt vaan natannut tän kimuran, niin mä lähdin tästä tavalla lonkkaheittoon. Myös toi entinen luoksauttaja Karo, mikäs? Karisian heittää tällä tyylillä välillä. Tää on heittänyt porukkaa enemmän kuin Hadaikossa maailmassa, mutta tää, koska Rekossa ei sanonut, että tämän näytöllä tää saarnut, mutta ehkä mä taas tunnetan lantilla tänne hyvin läpi. Ja tästä näin lähdetään.
rullaamaan kaverilla päälle. Pum. Ja tässähän mulla periaatteessa on jo tämmönen suoran käsilukon paikka. Vaihdetaan mun kimurantteen suoraksi otteeksi. Tai mitä mä luultaan sitten, kaveri lähtee suuresta taas kipumaan sinne mun selkää kohti. Niin taas mulla on täällä kimurannan paikka sitten, jos olisi kyse. BJ lukkopaini vapauttelu matsissa. Näin, otetaan suoraan tästä mun kimurran suoraan lantion läpi. Ja rullataan tänne. Pum. Tähän voi yrittää suoraan ja käsilukkoa, tai sitten voi kääntää tänne kaveri päälle taas. Ja se lantio menee ihan ulos, tää kuta niinku lantio vastaan lantio. Kyllä, kyllä. Vaan sä viet sen sinne ihan, perseen sinne ihan ulos. Joo, ainakin tuossa mun vanhassa painikirjassa oli tuolla tänne näin. Pakko myöntää, että mä en ole itse täällä heitä vielä, että tämä on ketään heitty sparrissa, mutta ajattelin ihan kurjasta, että tehtiin kun kerran maailmanmestaruus miettii, että on tehnyt, niin kokeillaan. Tuolta lantio tänne läpi. Voi myös kokeilla tämmöisellä harvaikossa tyylisellä. Kokeillaan erilaisia. Ja tosta rullataan. Yksi. Kaksi. Okei, kokeillaan tuossa. Kameran neuvosta kiinni. Täällä on vähän idiotin tyylistä, mutta ei ole meidän kuristus. Ja sitten toinenkin tulee tänne kaverin selkään. Täältä on Anderbukkina selkään. Ja tästä näin tämmöisellä pyöräillä liikkeellä väännetään kaverin selässä. Vaikka sivupositioon tässä voi vähän kiuttaa äijää vääntämällä niskalukkua. Jos on paksulissa liian peitto, se ei saa sitä siihen saa lopetettua, mutta voi vähän viedä mehuja pois. Eli tänne näin nykästään kaverin pää tuonne kainaloon leuasta kiinni, selkää ote ja tästä väännetään. Me ollaan tässä hyvä sivupositio. Joka tapauksessa, vaikkei saa tästä niskalukkua toimimaan. Mikä aina sulla tässä on teuvolla? Onko sinne niin tämmönen? Tämmönen kuppi. Kuppi teuvo. Ja vielä kerta, joka sen kaverin päänsä, niin otteeseen. Käsi selkään ja tästä mä astun. Yksi jatkaa. Okei. Tehdään tätä. Ja kaverin pään suojelussa mun rinnan kautta ja pallojen kohdalla. Ja tästä näin lähdetään leikkaamaan maata joko silmien tai ehkä hampaiden kohdalla on parantaa ottaa niinku tuolla peukalon rystysellä tai sitten ihan näillä nyrkirystysellä. Niin tuosta noin niin kaverin pää kääntyy. Ja sitten mun oma rintakehän kaverin korvan päällä. Mä otan, monesti näkee sitä ottaa tuolta kiinni tuosta hartian päältä, mutta mun mielestä on parempia tälleen huiganissa opettaa. Otetaan tuosta ojentajan kohdalta näin ja omasta ranteesta kiinni. Ja tästä näin sitten lähdetään nostamaan. Niin, siinä menee fasetti nivelle paikalta, riippuu vähän, missä ne oli alun perin. Eli tohon noin jotenkin ollaan saatu väännettyä tuo kaverin pää tuohon rintakehään. Ja tästä näin käännetään se kaverin pää rystysillä. Ja otetaan omasta ranteesta kiinni ja kaveri ojentajasta kiinni. Tiukka paketti ja tohon päänsä. Yksinkertainen ote, näin. Tää voi tehdä ranteella vähän semmoista vääntöä siihen, mutta ehkä se on kumminkin enemmän se, että me työnnän niinku lantiota sieltä eteenpäin. Okei, kokeillaan tätä. Aika ikävä. Tähän mut sain pelastaa silleen, että sain tuottaa tuohon kurkulleen, kun kätski, jos ei saa kuristaa, niin sit ois kyllä muuten kuristus varmaan ollut helppoa. Elikkä ihan sama, tästä näin ja tuohon. No, nyt mä en välttämättä ihan samalla voi lantioita käyttää, mutta yrittäkää saada se paketti vaan niin tiukaksi, että siinä tulee tommoista ruoa vääntöä naamaa ja niskaa. Ihan sama kuin äsken. Ollaan tässä näin, sprovat tuli kaverin päälle. Tietty kai, että pitäis välttämättä tulla tuolle. Tuolle maassa. Näin. Ja tuohon sitten. Okei, kokeillaan tota pari kertaa. Aika kravaatti kuuluu kaverin pää ja käsi kontrollissa. Näin. Niin, tästä näin. Sitten mä vien niistä tuu sitä auttoja. Nää on ihan... Katsotaanpas. Ensin tälle puolelle, että nyt tää on ensin. Joo, tämä on. Niin, mä teen sitä auttoja tälle. Missä minkä mun tavallaan käsi on niin sanotusti jumissa täällä. Niin se oikeesti joo. Tästä näin. Askel. Yksi askel ja sitten mä istun täältä ulos ja tuon pääni ulos. Pam! Tähän näin. Tää on kyynärpään parasta oikeastaan mun paino on täällä niskalla kaverin selän päällä. Tosta nyt ei tässä vois vääntää jotain kimuraa, mutta kyllä se monesti menee siihen, että mä käännyn tästä vaan suoraan selän puolelle tuossa mun paikalla puoli ja sitten käännän kaverin selän. No on tämmönen kombinaatio. Vielä tuolla puolella, jossa oli perinteinen painiliike. Elikkä mä tuun täältä näin pää vapaaksi ja askel. Hup! Ja tästä
tuun tuohon. Tää kimuramainen vääntö taivuttaa kaveria tuonne naamalle. Ja tästä mä käännyn selän puolelle. Ja tuossa mulla on ehkä valmiiksi auki, kun kerran äsken tein tuota kimuramaista vääntöä, tuo käsi. Mä voin päästä tästä tänne niskaan ja käännän kaveri selälle. Ja katsomatsassa kaksekkaa tuossa suunnilleen, niin se on voitto. Vielä kerta. Tässä näin. Mä oon jossain vaan parimaksikin tehnyt kerran, joten mennään sinne polkinyrkkiin. Tästä näin nopeasti. Ja monesti se just saattaa lentää tuonne naamalle, kun tekee tarpeeksi räväkästi se ensimmäinen liike. Okei. Okay. Kokeillaan. Jos näinhän ei pitäisikään tehdä. Tästä näin mä panon omassa näin. Näin. Mut. Jos kaveri ottaa ton front headlockin, niin monesti mulla ei oikeastaan ole paikkaa, vaikka jos se painaa tuolla kyynärpäätänä sisään, niin mä en saa tuota kyynärpäätänä sisään päin. Noin, näin, niin mä en saa tolle puolelle. Ei se mitään, mä teen ihan saman liikkeen tänne NS-liotiinin puolelle. Mä otan tuosta kaverin kyynärpäästä kiinni, ja nyt mulla on hyvä pitää kyynärpäätänä maassa, ja tästä näin samalla. Näin. Tässä joskus vähän kiinniotiinin vaaraa, mutta monesti mä saan käden auki. Ja tästä voi kääntyä. Mä jatkan kääntymistä. Tässä mä käännyin tonne, niin mä jatkan tähän samaan suuntaan kääntymistä. Ja suoraan tämmösen puolen, jossa on, vai mikä tää on corner, jossa on väännä. Näin kaveri niskasta kiinni. Ja kun tää kerran oli täällä tää käsi alla, niin väännetään. Haluan selälle. Ja pääsen suoraan sivupositioon ja catchmatchissa selätykseen. Uudestaan. Näin mä lähden tänne liijottinin puolelta. Kyynärpäästä takaa kiinni, ihan samalla sitä kuin äsken, mutta tästä jatkan kääntymistä tänne. Niska toiksi, ote omaan ranteeseen ja näin. Otetaan poppi. Vielä kerta. Toinen puoli, mutta ei se mitään. Tosta noin. Kyynärpäästä kiinni, sit out. Tänne. Näin, niin täällä oli jo näkyviä kysyä, mitä jos kaveri lässättää vaan tuohon. Niin kuin monesti näin sitä, jos kaveri saattaa tämän NS-kimuravoimista lässättää ihan pötkölleen tuohon meidän vaan vatsalle. Pam! Ei se mitään, kaverihan liikkunut paljon hitaammin kuin minä, jos se on tolleen masulla. Mä otan ihan saman oppeen. Ja tästä näin, nyt kun lähdetään vääntämään kaveria, niin ei mennä tälleen tähän niin kuin heti tuohon sivupositioon, vaan jatketaan tänne kääntymistä. Pum! Näin, ja mä voin tässä saada tämmösen catchmatch-lopetuksen tähän. Näin. Mut vaikka ei tätä saiskaan, niin siltikin tullaan tälle puolelle. Kierretään tänne sivupositioon. Tästä voi saada tosi tiukka ja hyvä positio. Eli vielä kerta. Ihan samalla, lössähtääkö kaveri vai ei, mutta silti jatketaan se kierros loppuun. Tänne, pum, pum, ja tänne, tänne, tänne. Ja tosta voi saada tää. Okei. Okay. Eli jos kaveri lässättää, ei mitään, ottakaa vaan otteet ja lähdette kiertämään. Ja voit saada tuollaisen kokoneessa lopetuksen. Kyynärpäästä kiinni, ettei ihan käsiveto. Siis tää peruskäsiveto, jos päätyy kirjoittaa. Käsivetohan on paikassa tuttu käsiveto näin. Käytännössä toi sama tänne. Ja nyt mä tykkään eten nimistä tämän kaverin ranteen tuonne mun kainaloon. Niin mä saan samalla. Tuollaisen amerikaanamaisen lopetuksen välillä. Mutta ainakin pääsin pois headlockista ja ehkä jopa selkää. Eli tähän vedän ja vedän oman pääni pois ja heidän on tuonne selkään. Näin, päähän selän puolelle. Tuohon saattaa jäädä joku käsiloppu. Jos se tulee suoraksi, niin luultavasti ei tule tätä. Voisi saada vagikatanen siihen. Monia vaihtoehtoja. Mutta kokeillaan tämmöistä. Vedätään tää pois ja nipisätte tuota kaverin rannetta, että saatte tän amerikanmaisen lopetuksen tähän. Vielä kerta. Yksinkertainen ihan yhden suunnan liike. Näin. Mä otan tän otteen. Mulla on nipistä kaverin rannetta, käsi on hyvässä amerikanmaisessa otteessa. Mä lähden työntää kaveria vaan tuonne naamalle. Mut pidän tän otteen. Näin.
Mä itse asiassa monesti kilpparista haen, jota haluaisin kilppariin. Niin... Kilpparista on vähän kertaa tälleen. Jos tulee suoraan, niin mä vaikin kautta menen, jos mä saan sen tähän näin. Niin... Tehdään tälleen. Työnnetään vaan kaveri naamalla teet. Okei, okay. Pari kertaa toi. Tai side roll. Rullautiksi menevästi mä sanon. Elikkä mulla on niin paska gaardi, niin mä monesti lukkopainisin käännyn kilppariin ja lähden siitä hakemaan tätä rullausta. Kilppariset kaverit on sille kyljessä näin. Niin mun, joo. Ja monesti mun laittaa mun käden vähän turhan syvälle. Tää on aivan liian syvälle. Ja vaikka se tuossa lonkassa, niin mä monesti mulla on sen verran mä katsin tähän, että mä hakisin tuosta lonkasta. Mutta lähdetään siitä, että kaveri on tunkenut tämän käden johonkin tuonne mun navan rinnan kohdalle. Niin mä sanon vaan kiitti vaparista. Nappaa ranteesta kiinni ja rullaa näin kyljelleen. Ja monesti tästä kaveri yrittää taas lähteä käyttämään muuhun päin ja tunkee tuota kättä, niin mä otan heti siitä kimuran kiinni. Samalla rullauksella. Varmaan monelle tuttu liike. Mutta ehkä jos semmoinen pikku vinkki, että monesti jos tää tuntuu, että tää ei toimi, niin se on tosiaan kaveri yrittää vetää tänne päin niin hirveän paljon. Mä hyppään tonne kaverin sisälle käytännössä, eli suoristan tän jalan ja tää polvi tulee tonne. Pum. Näin. Ja tänä mua saa ihan sivupositioon. Monesti pidän tästä kiinni ja vähän rullaan tähän kaverin vatsan päälle, että se tulee ikävä olo. Kiinnotan kytyssä tuon ton käden valta jotenkin tänne underhookina. Niin kiitos. Vielä kerta. Kaveri laittaa käden liian syvälle. Tänne laittaa underhookin. Tota mä käydän melkein joka sparrissa. Nelsoni ja puoleneosoni, jolla voi tosta noin iske. Otan nipistä kaverin kyynärpään kiinni. Ja iske oman hartian maahan. Ja tässä hyppää toiselle puolelle. Ja mulla on taas kimuran paikka. Otetaan uudestaan, joskus mä otan sen kimuran suoraan tosta kiinni, jos kaveri jättää sen käden tohon kannuun. Kimura valmiiksi kiinni. Ja nyt iske hartian maahan. Ja hyppää toiselle puolelle. Ja vielä kerta. Tehdään silleen, että se käsi nyt ei ehjää sinne mun niskan taakse, vaan se on jossain tässä. Näin mukailussa, niin ottakaa vaikka tää kimura kiinni. Kimura valmiiksi ja sitten iskette hartian maahan. Okei, tehdään haltuun kontrolli täältä. Jos mulla on vaan toi ranne tuossa vähän löysä, niin ei se jatka lähde tuosta mihinkään. Vaan se pitää olla tuossa tiukasti, kaverin käsi on tiukasti mun kroppaan kiinni. Mulla on toi kyynärpää itselle. Jos on tuossa kimura kiinni, vaan se on esimerkiksi tossa. Tuolla siltikin mulla on tää tiukasti nipistettyä tuo kaveri käsi mun roppaa vasta. Ja tästä pyykö saa ne heitettä ja sitten hakee vasta. Ehkä tiukemmin vaan se käsi itselleen sinne. Tehdään pari kertaa vielä. Ja nyt menee tämmöistä sakuramamaista kimura heittoa nyt tää seuraavaan sitten saman tyyliin. Sakuramahan käytti tosi paljon. Jos tiedät tämmöisen legendaarisen Pride-ottelijan, niin 2000-luvun vaihteesta, niin tämä pitää tätä kimurasta, kilppariin, tämä pitää tätä kimuroita. Jos läppää taas käden sinne syvälle näin, niin mä voin lähteä tästä myös erilaisiin kimuraotteisiin. Katsotaan tämä vähän erikoisempi lopetus, mitä opettiin siellä Wiganissa, eli mennään sillan kautta, haetaan tämä lukko. Käänny vaan tästä kyljelleen ja menen siltaan. Jos on vahva niska, niin menee tänne pääsiltaan ja kääntää. Kaveri on pakko kääntyä tuosta. Itse selällä. Mulla on vieläkin tää kimurraute. Tää voi lopettaa kädessä totta kai. Voisi vaan painaa kaverin hartiat maahan selältä. Uudestaan. Eli tämä on tavallaan pari tuolle paremmin rullaukselle. Eli kun tässä on rullaa. Mutta jos se kaveri ei lähdekään sinne rullaukseen, se on liikaa paino tuolla, niin mä voin kääntyä tänne. Ottaa kimurraa ja kääntyy siltaan. Pum. Vielä kerta. Eli näin, esimerkiksi mä en ole päässyt tuohon mun ykkösliikkeelle, eli tuohon runnaukseen. Ei mitään, vaan kimura. Menen sitten hartian varaa ja tästä. Käännän. Silloin kautta tilppariin.
yhdessä treenimatsissa Vigelissä oli saanut tehtyä. Muistaakseni pari kertaa kentälläkin. Tämä on ehkä huukin saanut lähtää nyt siitä, että on jolkaa sisässä. Näin. No, tässä on ihan tämmöinen yksinkertainen calf crank. Ja sitten mä laitan huukin sisään ja kierron sen tänne kaverin pohkeen polvitaipeeseen. Ja on täällä kaveri alaselän päällä. Ja tästä näin yrittää vääntää se äijä tonne masulle. Varpaista kiinni, tai itse asiassa ehkä paremmin se tulee pohjataipeeseen, jos ei ole joustoa tuossa nilkassa, eli jos mä otan tästä säädestä kiinni, niin se paremmin siihen, mutta mä saan tupla efektin, kun mä otan ihan tuosta toe-holdin, eli varvasotteen, ja kunnolla tosissaan tälle varpaista, ja sitten tuosta voi vähän työntää vielä kantapäin. Uikäni sopettiin näin, ja tää oli oma hyvä tuki. Boom. Vielä kerta, yksinkertainen liike. Hukki on sisällä. Mä ite tykkään pitää tätä tämmöstä power hat -nelsonia, jos mulla ei ole toista hukkia näin. Tää on mun ihan ykköskontrolli lukkopainissa. Näin mulla on hukki. Yksi hukki, power hat -nelson. Pysyy hyvin kiinni. Nyt mä lähden tästä vaihtamaan tänne. Varpaista kiinni. Mä otan alasella päälle. Yritän vetää kaverin masulle. Ja tästä lukko. Okei. Okay. Ihan yksinkertainen calf crank. Tää ei ole ihan suoraan sitä, mitä Uiganissa opettu, mutta kumminkin mä laskin nää catch-liikkeissä. Tehdään vaan semmoista B-lukkomaisemmasta, lukkopainimaisemmasta tilanteesta. Eli jotenkin mä oon nyt päässyt tänne, monesti mä pääsen tohon yhden lukin tilanteeseen tästä, jos häfistä mä oon uinut underhookilla tänne näin. Kaveri on kovassa hyvässä kilpparissa. Nää ei oo missään parterissa, vaan kun on kilppari, kun on lukkopainihomma kyseessä. Tästä mä kaivan tän power hat -nelson. Tää on mun lempari. Tää on kumman selässä. Elikkä toinen käsi tulee kainalosta, toinen on niskan päällä. Ja kämmenet vastakkain näin päin, että jos kaveri nostaa päätä, niin tää ei auki. Jos olisi näin päin, niin toihan aukeisi. Nyt tästä kaveri ei halua antaa mun tietenkään toista hukkia eikä mitään muutakaan. Niin mä lähden vaan, otan tän tiukaksi. Väännän samalla sekä hartiaa että niskaa. Ja lähdetään kaatumaan kummatkin tänne niskalle näin. Pum! Ja tästä monesti kaveri haluaa antaa noin toista hukkia, vaan nostaa tuon ylös. Niin, mä lähden tästä banana splittiin. Pam! Mulla on jalat tälleen tai sitten lockdownissa tai triangelissa. Ja mä otan paras samaa tallion otteen. Aika kurssus otteen tästä. Tästä voi lähteä tuohon kääfränkkiin. Näin. Täältä kiinni. Mulla joskus sitten ottaa vähän, minä olen sattu oman polveen, jos kaveri lähtee kiemoittelemaan, niin mä otan stoppaa ton sen polvan polven vääntämisen, että laitan käden jalan tuohon. Ja katsotaan. Okei. Elikkä otetaan toi kombo. Ollaan jotenkin, lähdetään tästä, ollaan yksi hukki sisällä kaverin kilparissa. Ja mulla on power hat -nelson. Tästä näin mä lähdetään rannan. Mun kaveri ei anna mulle tuota hukkia, vaan just nostaa tuota polvea ylös. Niin... Hartiasta kiinni. Kannan pakko. Toi ja toi. Otetaan tähän vielä tää. Kaveri voi hypätä tosta mun juji, jos mä lähden höntyilleen. Pam! Ja tota... Onks on tuolla kaverista, joka tuo pari käsitä, niin mun on päin. Tästäkin voi ehkä periaatteessa jotain, mutta enemmän se on itsellään se vaara. Se juti. No, tommonen kombo. Power hat -nelson ja hukki sisällä. Kertaa uuden läpi. Missä liikkuu, kun nyt sä etähän silloin, kun kaveri lähtee hakemaan noin taulun underhookia. Niin mä pakitan vähän ja tosta. Missä leikki ja täältä kovaa prässäystä. Jos kaveri tulee tonne, niin mä vähän tämän kimuran. Näin, mä käytän tuota liikettä tosi monessa rullauksessa kimura käppi. Sitten oli muistaakseni seuraavaksi tää sakurevamainen kimura. Pam! Käännös. Tässä nyt heippu yli. Pääsakse. Ja kimura. Sitten oli käsivarsi alas saadaan, että mulla tää kimura ote. Tätähän sanotaan catchessä niin double wrist lock. Tai kaksoisrannen lukko tää kimura. Ne suuttuu catch-ihmiset, jos hän sanoo kimuraksi. Tästä näin persen läpi ja heitto. Suoraan kimuran tai kääntyy taas tänne
pitkä kiusa. Sitten. Joo, eli half arch pull. Kuppi tuossa leuasta. Underhook täältä. Yksi kaksi askelia. Selälleen. Vähän niskan vääntöä täällä päässä. Ja sitten oli naamalukko. Tästä näin käännän kaverin pään. Näin tuota omasta ranteesta ja kaveri täältä ylhäällä kaveri ojan tästä ja siihen niskan lukkoon. Käännä tänne. Joo. Sama voi tähän matosta. Tehdään nyt. Sitten oli näitä poistuloja kravaatista tai front headlockista. Ensimmäinen oli yksi tänään, ja se on vaan kämmen kämmen vasten. Voi toimia silloin, kun kävely on toi matala ja mutta voi toimia nyt kämmen kämmen vasten otteesta. Tästä näin. Nappa ottaa näin kynnerkkaan, tee sidautin, pun ja tun tähän. Ja tosta voi saada vielä näitä puoneelsonia. Harvemmin näkee puoneelsonia. Lukko painetaan näissä matseissa, mutta mun mielestä toi Roger Crazy teki ensimmäisessä Metamorexessa tätä. Mikä Butchachi, mitä vastaan se nyt oli? Butchachi. No, minkä, ei kappaa tai kokaan Metamorex näkyy yksi häätynä. Mutta tästä on pelkästään säätynä, jos olisit päässyt siellä Monsun Jokkiin tai North South Jokkiin, mitä äsken täytyy. Silloin sille on paikka. Ja jos mä vielä vähän katsoin, jos puhun, niin jos kaveri sinällään, niin saa. Mä käyn teitä häätynässä, niin muista, kun se kaveri kääntyy muuhun päin. Ja yrittää svimpata tästä Häfnersson, jota on kaveri takaisin. Vaan oli yksinkertainen tapa käyttää ihan perus catch ja paini liikettä. Hyvä, sitten sidalle toiselle puolelle. Eli tänne giljotinin puolelle tuli niin sanotusti tapaa kynnet päästä kiinni. Käännyn lisää, otan Hakanerssoni tästä. Ja jatkan kääntymistä tänne, väännän kaveria. Ja tossa kun se on kääntymässä kyljelleen, niin tosta voi vielä saada tänne Bas Ruttenin videoista tutun tämmösen kokoneessa on tyylisen päännyt. Sitten oli varsinkin pystystä. Tai vaikka kaveri ottaa sun front headlockin tästä, niin on monesti tässä vähän noussut vähän pystyyn ja otan täältä tän käsiveron. Näin. Tämä nipistä pidän kaverin käyttä tulmassa ja saan tähän suoraan täällä Amerikan tyylisen lukon. Jos kaveri käsi suoristuu, suoristuvaan käsi, niin mä voin vaihtaa esimerkiksi vagikatamme jurosta tuttu suora käsilukko. Sitten siinä oli kolme tuolloin päin, sitten kolme näin päin. Tästä jos kamme tunne kattaa vielä syvälle, niin jää rullaus. Tärkeintä, että mä suoristan lähimmän jalan, et voi tämän olla sisään. Tai monesti tästä saattaa suoraan tai kimuraan. Tyypillisesti peissä on petoa kumminkin oikeastaan aina kukkia tuolta sivusidomista. Sitten near elbow. Eli jos tämä lähtee half nelsonia tai muuten vaan mitä tossa, niin kainalalta oli tässä. Pistetään hartiamalla ja hypätään toiselle puolelle ja taas kimura, jos ei ole selätyksiä mukana. Jos on, niin sitten vasemmetään. Sitten vielä kiinni. Tästä näin kimura silloin kautta. Sitä ei välttämättä katsoa sitä kimuraa ja lähtee ottaa sneakin, jos vaan tuon tän tähän. Ja varsinkin mä teen sitä silloin, jos tää kaveri lähtee tuohon rullaukseen, niin se voi jopa vähän vetää mua kyljelle. Näin, niin tosta. Sitten lukitsen sen kimuran jätteen silkauksia päälle. Sitten vielä päältä. Näin. Paremmalta puolelta huukki sisässä ja tää puolella. Me ollaan jäänyt tosi paljon tätä kontrollia ja otetta. Vähän tää kaveri on pakko tulla mukana. Jos sä avaa tuosta kaulan, niin mä otan helpot pois, puristan sen siihen. Ja jos sillä toi jalka alhaalla, niin mä heitän vaan huukki sisään ja saan pisteet pois. Mutta monesti se ei tee kumpaakaan virhettä. Ja mä lähden banana splittiin. Vaan partiossa matalta monttia tästä. Voi lähteä täältä käfkäinkkiin, mutta kaveri pitää varoa, ettei kaveri saa jujia päälle. Hyvä. Sitten voin palata. Tässä on hyvä opetella olemaan tässä. Mun mielestä tää on track by track. Truck. Truck, eli bravo sanastossa. Niin täällä on hyvä opetella olemaan tässä selkäkontrollissa.
Ja muutenkin se, että kun niinku klassisesti B-issä mennään aina vaan selkään kahdella hukilla ja sulla on pelkästään ilmanpukua se takakuristus sieltä, mitä sä voit tehdä, niin ei se ole mikään ylläri sitten sille toiselle, vaan se on sitä taistelua vaan siitä. Niin mä tykkään, kun mä oon saanut tavallaan kätsistä inspiroituneena, niin vähintäänkin. Ja siellä weekendissä oppineena, niin näitä uusia asioita selkää, että mulla bananasvit käyttää. Koplo, jos kaveri ottaa tonne, pam. Ja siinä on heti jo 3 asetta lisää. Totta kai mulla on se RNC, mikä on mun lempilopetus kaikista lopetuksista. Sitten on twisteri, mitä mä en ole vielä hirveästi saanut sparrissa, mutta aina työstää sitä. Jees. Taas tulla kaikki kääntyy läpi. Hyvä. Kiitos Ville, kiitos kaikille muillekin. Mennään riviin.